tässä taas. Sanotaanpa muutama sananen tästä Suomen silakkaliikkeestä. Se oli kai sen Italian sardinin liikkeen vastin, että tässä maassa. Mähän siinä sardinin liikkeestä sanoin, että sehän pyrkii olemaan poliittisesti sitoutumaton, että se vaan pyrkii korostamaan joitain, että yhteiskunnallinen liike tai niin päin pois. Niin kuin sanoin, ok, ei siinä ole mitään. Ihan vapaasti vaan. On hyvä, että kokoontumisvapaus on ja sananvapaus ja niin poispäin. Voi ajaa tätä asiaa eteenpäin. Ongelma oli vaan siinä, että jos se haluaa enemmän ajaa, niin sen pitäisi mennä poliittiseen tilanteeseen. Ja siinä tuleekin sitten vähän tietynlaisia ongelmia. Koska yleensä sitten pitäisi olla jotkut periaatteet ja arvot, joita noudattaa. Jos haluaa niin kuin olla vähän niin kuin suurempi. Ja niin kuin olla jotain tietämystä ja niin kuin, että jotain aatetta, jota ajaa eteenpäin. Niin kuin sanoin, ne periaatteet ja arvot on siellä oltava. Ja tässä Suomen tapauksessa tämä silakka liike. Eli mennään, tässä on mielenkiintoisia kommentteja sieltä, mitä on otettu kuvankaappauksilla ja muita vastaavia. Eli niitä on kai, Facebookissa on kai 20 000 jäsentä ja siinä, että ja en tiedä, onko se viimeistä tarkistanut, onko niitä tullut lisääkin vai vähentynytkö siinä. Eli niin hirmuisesti siinä. Mutta tässä oli se, mitä se sanoo niin kuin yleensäkin alueella, että rauhanomainen liike jakamattoman ihmisarvon luonnontieteen yhdenvertaisen syrjimättömyyden puolesta. Olemme vastavoima fasismille, rasismille, ilmastodenialismille ja syrjiviin jakolinjoihin pyrkivälle politiikalle ja ilmapiirille. Periaatteen myöntäjä kanssa arvomaailman halun olla osa parvea ja sinä olet silakka. Tervetuloa ja niin paljon pois. Okei. Tämähän kuulostaa hyvältä, mutta sitten kun katsoo joitain kuvankaappauksia, myönnetään, ehkä se luo sellaisen tietynlaisen kuplan kuvan vaan. Sillä voi olla, että osa näistä on karkotettu. Niin kuin, mielenkiintoisia kommentteja siinä, että joiltakin ihmisiltä pitäisi ottaa sananvapaus pois ja joiltakin ihmisiltä äänestysoikeus pois. Tietysti tämä on hyvin ääritilanne siinä, että ne on vain muutamia ihmisiä, niin ei kannata sanoa, jos 20 000 on. Ja sitten vaan muutama puhuu vähän tällaisia, niin ei sitä nyt siitä nyt niin kannata huolestua. Mutta jos niitä alkaa olla enemmän, niin sitten ollaankin vähän pulassa. Tässä on myös se, että niin kuin on puhuttu, jos otetaan tuo rasismin vastustamisen. Mulle tuli mieleen siitä se tapaus, oliko se Lahdessa vai missä. Mä en vieläkään tiedä, onko oikeus antanut tuomiota. Lähi-idästä ja Afrikasta tulleet ihmiset haukku toisiaan rasistisella nimityksillä. Oikeuden tehtävä on yrittää nyt selvittää, kumpi oli niin kuin se syyllinen siinä tässä asiassa. Ja vai oliko molemmat. Tähän luo mielenkiintoisen tilanteen siinä vaiheessa. Eli kenellä on oikeus sitten niin kuin tämä vähemmistön loukkaantumiseen ja niin päin pois. No, sitähän sitten ruvetaankin puhumaan, että miten se vähemmistö, onko se siinä kaupungissa, siinä tilassa, siinä maassa, maanosassa vai koko maailmassa, että kumpi on se vähemmistö, joka on oikeutettu siihen. Tämä luo sen mielenkiintoisen tilanteen. Samoin sitten, niin kuin, no, otetaan tuosta Kontulan tapaus siinä, että onko Israelia tai juutalaisia oikeus sitten arvostella ja niin poispäin. Arvosteluoikeus on kyllä sinänsä kaikissa, mutta mitkä sen periaatteet siinä on? Niin kuin Kontulakin oli saanut havaita siinä, että meni ja Israelia haukkui ja teki siellä vähän laitonta. Niin, mutta se ei tehnyt sitä Egyptissä, niin kuin jotkut sanoi. Niin. Kontula tietää, että kun sä teet sen Israelissa, Israel noudattaa tiettyjä lakeja ja periaatteita. On paljon suurempi todennäköisyys, että saa paremmin pisteitä ja eikä ole mitään ikävää kuin Egyptissä tai Kiinassa tehtynä nämä samat asiat. Joo, sehän onkin mielenkiintoinen juttu. Mutta kumminkin. Tämä suomalainen silakkaliike niin kuin, on niin kuin hyvästä ajatuksesta kai haluttu, että pistetään torjumaan ja jotain tiettyä rasismia ja niin kuin, no, sellaisia yhteistä hyvää ajamaan ja niin päin pois. Ongelma oli vaan siinä, että kun noin paljon ihmisiä tulee, haetaan sitä suuntaa, mihin pitäisi se parven lähteä liikkumaan. Niin siinä oli nyt ilmennyt niitä ongelmia. Voihan se olla, että se pystyy ratkaisemaan ne. Jossain vaiheessa täytyy päättää, että okei, noi aiheuttaa vähän parvelille vähän liikaa ongelmia, pitää heittää pois. Eli silloin pitää niin kuin oikeasti ne arvot ja periaatteet, mitä noudatetaan,
niin nämä on yleismaailmisia. Mutta silloin otetaan se riski, että ne voidaan vaatia myös teitä noudattamaan niitä samoja arvoja ja periaatteita. Ja se voi osalla ihmisistä tulla hyvin epämiellyttäväksi. Totta hemmetissä se tykkää epämiellyttämässä, koska jo ristiriitoja näissä asioissa alkaa tapahtua vähän enemmän. Niin kuin, sehän oli niin kuin näissä kommenteissa osassa, niin kuin, että sananvapaus ja äänestysoikeus osalta ihmisistä pois. Kato, jos et pysty muuttamaan jonkun ihmisten mielipidettä, niin aina se voi yrittää vaientaa tai heittää pois ryhmästä. Ongelma on vain, jos yrität kokonaisuudessaan vaientaa ja sitten viet niin kuin äänioikeuden ja muun vastaavan pois. Niin ei se muuta se ihmisen mielipidettä. Mutta se voi, ja sitten kun se yrittää vaientaa, se voi olla, että se päättää tehdä jotain muuta, jolla se saa oma äänensä kuuluville. Tai muuttaa sitä asiaa. Tämä pätee ihan kaikkeen tilanteeseen. Ja tässä tapauksessa mulla jää vähän sellainen kuva tästä silakkaliikkeestä. Ehkä olen kuplassa, mutta musta tuntuu, että Suomessa, kun se yrittää saada itsestään menemään, se alkaa vähän repiä itseensä palasiksi. Eikä sitten, jos se saa jonkinlaisten virran aikaa ja osa siitä tulee, mutta sitten kun sen pitää laittaa ne arvot ja periaatteet, niin sitten niiden tulkitsemisesta tuleekin vähän mielenkiintoisempi tilanne. Ja siinä vaiheessa, kun alkaa eri vähemmistöt ja muut vastaavat riidellä keskenään siinä ryhmässä, niin sitten tuleekin vähän mielenkiintoisempi tilanne. Se voi onnistua, jos ne niin kuin sanoo, että laitetaan nämä periaatteet ja arvot, ja näitä noudatetaan, ja meidän kaikki on sitouduttava näin. Jos tuottaa ongelmia, voi häipästä. No, mutta siinä on sitten riskinä joutua petokalojen syömään kai. No, katsotaan miten käy. Tässä kaikki. Jatko.